Älä sano mitään, minä tiedän kyllä perkele. Minä olen tuonut meidän liiton. Älä sano mitään. Rahat joo, se on minun hurja luottoni sellainen perkele. Oi! Minä toin sinulle piirakan. Perkele, älä pyö minua sisälle, minä en oo ansainnut. Perkele, minä olen syönyt sen piirakan. Perkele! Tuo minulle pyssyli, minä tapaan itseäni, perkele! Älä tuokkaa, minä teen ensin nämä puut. Perkele, minä olen lävitse huono ihminen. Älä nyt perkele minua. Älä sano mitään. Älä sano mitään, älä rankase minua. Kyllä minä perkeleni kesytän. Minä ajan pääli jäädyksiin, perkele. Ensimmäinen kylällä ja pyydän kaikilta anteeksi, ettei jää teille perkele seliteltävän. Älä sano mitään. Ei, perkele, minä laitan kaikki vielä, perkele, minä laitan kaikki nyt kuntoon saman tien. Nyt jos koskaan, Kirsti, varttitunniksi voisi kallistaa pääni vaikka siihen sohvalle ja vetää pikkusen henkeä, kun jatkan. Älä sano mitään, kyllä minä tiedän, perkele. Eiköhän se ole oikein parempi, että lähdet omalle pihalle huutelemaan. Kato, on varmaan huolissaan taas. Työ taksi! Minä perkelen vielä kotiin. Minä menen avantoon! Jatkaa umpeen, perkele, minä en täältä nouse. Okei, tuolla taksi on ootellut jonkun aikaa. Tuo Kirstikin soitti, että jos viittit matkalta pizzat niille. Kato, pojat tietysti nälissään, kun sählyreineissä kylillä ollut taas. Joo, Kirstille 3 ilman oreganoa. Akille 12. Vaan se kysyi, jos voit vaihtaa herkkosia nyt pepperoni. Pasille. Onko tuo nyt sitten 8 vai 6? Meneehän tuosta nyt sitten sanoa. 6 se on. Pasin käsiala on niin huono. Niin, eipä se Pasi varmaan aura justoa. Kyllä me siitä lähetään, että 8 se. Olisiko se valkosipuli? Älä valkosipulia, niille ne saa yöunet mennä taas. Siinä kun sä meinaat vielä pitkäänkin, minä lähden kuskia jututtamaan. Tuu kun kerkeet sitä. Mä lähden mihinkään. Pitäisköhän baariin? Syyttömänä syntymään sattui hän tän maan pohjoiseen ja kylmään, jossa jo esi-isät juovuksissa totta kai hakkasivat vaimot lapset, jos ne kiinni sai.